tervetuloa Duodeckinin kimppakyytiin. Tässä ohjelmassa poimimme asiantuntijan sähköautoon ja viemme hänet perille. Tällä kertaa mukana on suun infektiosairauksien emeritusprofessori Jukka Meurman, joka on matkalla kotiin. Aion aikana keskustelemme suun terveydestä. Jukka, tervetuloa Duodeckinin kimppakyytiin. Lähdetään suuntaamaan kohti Espoota, eikö niin? Kiitoksia, juuri näin. Selvä homma. Tosta me päästään pujahtamaan ja lähdetään kautta rantain etenemään. Sana varsinaisessa merkityksessä. Juurikin näin. Hei, puhutaan siitä, mitä me lääkärit ilman hammasetuliitettä voidaan ymmärtää potilaan terveydestä suuhun kurkkaamalla. Ja sitten toisaalta siitä, että mitkä on ne ikään kuin yleisimmät potilastyypit, jotka tulee ikään kuin suuasioissa lääkärin vastaanotolle. No, tuohon ensimmäiseen kysymykseen, niin ihan ekaksi kannattaa palauttaa mieliin korvakurssin opetukset. Joo. Eli miten käytettiin tuota kurkkupeiliä ja miten tehtiin laryngoskopia indirekta ynnä muuta. Koska se suuhan on siinä ihan tarjottimella juuri siinä, kun sä teet sen nielustatuksen. Ja tietysti siinä ennen kaikkea täytyy katsoa ne limakalvot, ettei siellä ole mitään ihmeellisen näköisiä muutoksia. Voidaan palata niihin hetken päästä uudestaan. Joo. No sitten toi sun toinen kysymys, että minkälaisia potilaita tulee lääkärin vastaanotolle, jolla näitä suuvaivoja, niin minun pitkän kokemukseni perusteella niitä on oikeastaan kolme eri tämmöistä potilastyyppiä. Infektiot on tietysti tärkeä ja niistä ennen kaikkea pitää pystyä poimimaan ne, jotka on oikeasti vaarallisia infektioita. Ja mä luulen, että kaikki kollegat tietää esimerkiksi nämä puhkeavien viisauden hampaiden ympäryskudokset, kudostulehdukset voi olla jopa hengenvaarallisia. Kyllä. Että ne on jopa sairaalaan lähettämisen indikaatio päivystyksellisesti. No sit se toinen ryhmä potilaita, joka on hyvin tavallinen, niin ne on nämä erilaiset purentaongelmat, leukanivelongelmat. Joo. Niitä on paljon. Potilaalla on naksuva leukanivel, kipuja siinä ohimo, korva, leukanivelseudussa. Eli tämmöiset purentadysfunktiohommat, ne on hyvin tavallisia. Siinähän useimmiten on taustalla tämmöinen stressibruksismi, eli jauhetaan hampaita yhteen ja siitä tulee sitten näitä kiputiloja. No sitten se kolmas potilasryhmä, jota yleislääkärin vastaanotolla näkee, niin ne on epämääräiset suuoireet. Joo. Ja se on sitten semmoinen varsinainen, sanoisiko tämmöinen romukoppa. diagnoosiryhmä, eli siellä on näitä, joilla kieltä kirvelee ja poskia polttaa ja myöskin tällaisia erilaisia suun ja kasvojen alueen kiputiloja, jotka on kyllä suoraan sanoen ne diagnostisesti hyvin haasteellisia. Mitkä vois olla sitten niin kuin semmosia, mitä vaikka yleislääkärin ei kannattaisi päästää lipsahtaa noihin merkkejä suussa? No tai sanotaan niin, että se suuhan pitää tietenkin tutkia ja systemaattisesti oikealta, vasemmalta, ylhäältä, alas ja niin päin pois. Ja katsoa kaikki huulipoimut, katsoa suupohja, pyytää potilasta nostaa kieli ylös ja katsoa mitä siellä on. Ja todella tehdä se laryngoskopia indirekta tutkimus ynnä muuta. Ja sitten pitää mielessä semmoinen, sanoisiko niin kuin nyrkkisääntö, että tämmöiset leukoplakia muutokset semmoisilla limakalvoalueilla, jotka eivät normaalisti ole keratinisoituneita, niin ne pitää aina tutkia. Ne on suspekteja. Ja nyt jos mietit suontelua, että missä siellä on ja ei ole keratinisoitunutta limakalvoa, niin limakalvohan tietysti keratinisoituu niissä kohdissa, jotka johtuu kulutukselle alttiiksi. Aivan.
Eli kun tätä nyt koittaa, jos tätä vähän niin kuin yhteen vetää, tätä mitä me on puhuttu, niin semmosia, jotka saattaa vaatia päivystyksenä hammaslääkärille menoa tai sairaalaan menoa, niin olisi nämä alaleuan alueen käytännössä siis puoliksi puhjenneet diisadehampaat tai muut hampaat. Se on se yleisin. Joo. Se on se yleisin, joo. Sitten jonkun verranhan tulee myös, siis mullahan on, mun oma uranihan on ollut myös kirurgisen sairaalan, tämä suu- ja leukasairaalan klinikan ylilääkärin pesti. Joo. Toistakymmentä vuotta pitkälle, melkein 20 vuotta, niin kun mä mietin, mitä sinne meidän päivystykseen tulee tai tuli, Töölön sairaalassahan se on se leukapäivystys. Joo. Niin yllättävän paljon tulee myös näitä hampaan poiston jälkeisiä infektio-ongelmia. Okay. Ja oikein semmoinen klassinen potilas on sellainen, jolla on perjantai-iltapäivänä on hammaslääkäri vetänyt hampaan pois. Sitten se kuoppa tulehtuu ja sitten se tulee sunnuntaiyönä leukapäivystykseen. Ja nämä on myös hankalia, koska ne on usein semmoisia anaerobisia infektioita. Että niiden kanssa kannattaa olla varuilla. Sitä siihen tulee enemmän oman päivystyksiä. Joo. Sitten oli nämä erilaiset purentaan liittyvät vaivat. Ne varmaan harvemmin on sellaisia, että tarvii päivystyksenä toimia, paitsi ehkä nyt jonkinlainen leukojen sijoiltaan meno. Tähän itse asiassa suoraan kysyn, että jos potilaalta on leuat mennyt sijoiltaan, niin onko se semmoinen, mitä yleislääkäri vaikka uskaltaa lähteä kokeilee laittaa paikalleen vai onko jotain, mitä pitäisi tietää siinä? No jos on Hippokrateen oppi mielessä, niin sehän on se Hippokrateen ote. Eli painetaan, mennään seisomaan potilaan taakse ja peukalot sinne leukat kulmiin ja painetaan alas, niin se sijoiltaan mennyt leuka lupsahtaa paikalle. Mutta tietenkin, jos ei tätä muista tai sitä ole ikinä tehnyt tai ei uskalla tehdä, niin nämähän pitää lähettää sitten tietysti tämmöiseen yksikköön, missä ne hoidetaan, eli käytännössä keskussairaaloiden nämä leukapolit. Mä nyt tässä koitan kovasti miettiä, että onko mä vaan nukkunut lääkiksessä vai eikö meille opetettu, koska niin kuin hippokraattisesta tekniikasta mulle tulee siis toi olkapään, sijoiltaan menneen olkapään paikalle ja laitto, mutta Hippokrates oli monipuolinen. Paitsi että antoi meille eettiset ohjeet, niin antoi myös käytännön neuvoja. Näinpä. Eikö me nyt aleta olla aika lähellä? Mitä sanoisit, olisiko jos vaikka johonkin tähän tienposkeen? Se on hyvä. Jees. Tehdään silleen, että jätetään tähän. Hyvä juttu. Hei, Jukka Myörman, kiitoksia. Kiitos. Kiitos kyydistä ja tästä on hyvä jatkaa. Oikein mukavaa päivää. Kiitos. Moi moi.